Neitsi on pakpa ja tästä onkin ollut pitkä tauko, mutta nyt olisi taas vuorossa 100 vauvaa haastetta. Ja sen takia on ollut pitkä tauko, koska mulla on nyt ollut, voitko mennä pois sieltä kehdolta. Mulla on nyt tässä parin kuukauden ajan melkein joka päivä silleen, että mä oon ollut menossa edes takaisin Suomea. Eli juna on niin sanotusti on mun toinen kotini. Joten tämä ajan vähän vähemmällä, kun tämän kuvauksessa menee niin kauan. Mutta miten teidän tarpeenne menevät? Mä oon niinku aivan sekaisin, mitä mä oon viimeksi tehnyt teille. Ja sitten voitaisiin katsoa täältä Milano. Mä unohdin, mistä sen näkee täältä näin. Eli sukupuu näkyy täällä näin. Paljon lapsia. Montako teitä on? YK, K, N, V, 6, 8, 90, YTO, KATO. Kootoneet on 5, 6, 7, 8, 20. Eli 100-20, mä puuttuu 80 lasta. Oh my god. Ja mikä päivä nyt on? Torstai. Okei, te olette vissiin käyneet jo koulussa. Mä menen pongaamaan miehiä. Tästä ei tule mitään. Mä laitoin Milanon vessaan, mutta se ei käynyt vessassa koskaan. No me mennään tähän baariin hyväksi aikaa pongailemaan miekkosia, koska mitä löytää joku mies. Niin kuin, ei mua mikään kiire ole, mutta kun mä mitään koko ajan on mies. Onks täällä ketään? Täällä ei oo ketään, mutta täällä on jännää musiikkia. Siis onks tää joku hylätty alue vai eiks tänne muuten vaan tuu ketään? Kuka toi on? Lorinkin nattaa! Mä voisin olla flirttaileva esittäytyminen. Älä karkaa minulta. Kuka tuo on? Who is that? Kuka ihme se on? Dude. Mä en halunnut jutella sulle, mutta ihan miten vaan. Jos sä pysähdyt siihen, niin okei. Okay. Mä en enää tiedä mitä ajatella. Täällä on 3 miestä tässä ihmeisessä possujunas. Okei, nyt yksi lähti pois. Ihme ja kumma. No eiköhän toi riitä, mä menen kotiin. Mä sain sille jotenkuten ystävyyttä ja tälleen. Se riittää siihen, että sitten hän tulee tänne. En mä ota sitä mukaan. Mitä tapahtui? Arvosanat ovat nousussa. Paljon teet oikeasti töitä ja on nyt lukion oppia. Arvosanat 10. Mitä? Koska sä koulussa olit? Koska sä olit koulussa? Sä olit menossa äsken uimaan. Mäkin haluan 10 arvosanoja, kun mä olen täällä uimassa. Mitä? Sieltä on jotenkin arkivaatteet päälle. Mitä täällä tapahtuu? Niinku, toi oikeasti ui arkivaatteilla. Tää oikeesti ui täällä arkivaatteja, koska se tuli tää pelin mukaan äsken koulusta. Onks sä, mua pitäis nyt varmaan huolestua. Mä sä vaihdoit uikkarit, mut se ei ollut äsken 10 vai oliko se 10? Mun mielestä se ei ollut 10. Okei, no mä en moiti. Tuppas pois uimasta, niin sä loihdit nyt kakun. Nyt kokataan kakku, mä saan heti muutettua 2 pois, niinku sille perfecto. Tämä oli mainio aloitus. Nytten alkaa suuri hetki. Okei, tänään on tosiaankin synttäripäivä. Puolella kynttilät sammuksiin, noin. Sä vietät vuosia. Tänään viettää 4 vuosia. Kelakkaa sitä. Bravo, my girly goo! Ei nyt sitten. Näin, siellä tuli perhekeskeinen nais. Nice. Puolella kynttilät sammuksiin. Nyt on sun aikasi. Tätä säätää synttäreitä ja tälleen. Ja sit susta tuli romantikko. Bravo! Ja tää laulaa täällä. No sit sä voisit ottaa sun äitiäs, koska näillä oli tänään se juttu niin ikäänny. Ja sitten täällä on ikäänny. Ei tänään ikääntyvät. Nämäkin pirpanat. Oi, tätä onnenpäivää. Nyt se tabletti kauhistus alkoi taas. Oi enkelimäinen, ihanaa. Hänestä tuli kiltti pikku pirpana. Ja tästä tuli hupsu. Noniin, hupsu boy. Ja noi tosiaan kaksoset, ihanaa. Ja tääkin vois katsoa taaperovideoita. Ja sitten muutetaan nämä vanhat, niin sanotus. Hetkonen, mun pitää kyllä eka ennen sitä ottaa kuva. Okei, tää on uikkaripose. 1, 2, 3, 4, 5. Noin. Oho. Nyt on aika flirttikuva niinku dude. Oi. Mitä flirttiä. No täällä on nyt jämerät menot ja meiningit. Mitä te teette täällä mun ovellani? Kaikki 3 yttää mahtuu saman varjon alle ja sit sieltä tulee munkin tytär vielä sille, mitä nää tyypit on? Sori, kukaan ei nyt voi avata ovea. Täällä on 2 taaperoa vahdissa ja kumpikaan heistä ei ole avaamassa ovea. Joten kello on niin paljon, että
Hush, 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 häivy sieltä. Alright, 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 Milano, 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 synnyttää, Milano, bumburi bumbu buu, hän synnyttää. Tämä on suuri hetki, Milano pullauttaa maailman kaksi lasta toivon mukaan sormet ristissä, koska mulla on 4, mulla mahtuu niitä vielä niinku 3 lisää. Minä tilaan 2 lasta jälleen kerran. 2 on lähtenyt, 2 tulee toivon mukaan, ei mikä. Mikä se olisi? Se oli tota... Marg. Se voisi olla vaikka Meri. Meri Marg. Okei. Meri Marmala, no ups. Oi ei! Viimeksi mä annoin pojalle tytön nimen, niin mä annoin pojan... Mä annoin taas pojalle tytön nimen. Voi ei tätä vääryyttä. No nyt mä annan nimeä Mervi. Kelakkaa sitä. Se voisi olla vaikka Mikko. Mikko Mallikas vähän niinku. Mua häiritsee nyt totaalisesti se fakta, että mä vahingossa annoin sille, mitä mä oikein, mä en edes tiedä mitä mä ajattelin, mä en ajatellut mitään. Naikkonen, sä et kyllä voi mennä nukkumaan, susta pitää keksi kutsua hengailemaan tai tontia se tyyppi. Noni, tulepas nyt tänne, susta tulee uusi sukki. Noni, tuliko sieltä mitään? Do it, try it, please. Please. Kyllä vain, sieltähän se tuli. Okei, te menette näin sanomaan sen. Mikä toi alahuuli aina on? No toi on sentään... Todella hieno. Okei, hän on happy, mä oon happy. Mä menen nukkumaan hyvin, jos saan liikuttaa päätä noin. Tuntuu siltä, että mun aivot olisi hölskähtänyt johonkin väärään suuntaan. Ja nyt mä kokkaan tälle keikin, koska tämä pikkuinen piirpana on Danza Dinso. Hän on niin happy happy, mutta siltä hän on saddy maddy. I don't know, mitä hän meinaa, mutta hänen veljensä, siskonsa, kumpi ikinä onkaan sisko oikeastaan tässä tapauksessa, on tosi hidas oppimaan mitään. Eli aivan kohta mä saan kyllä vain nyt. Mä saan heti kun toi menee potalle, niin mä saan puhallutettua kynttilät. Tänään syntymäpäiväänsä. Eli mä saan hänetkin ikäännyttää. No niin, suuri päivä koittaa Helmi tätä vuosia. Bravo! I'm happy! Okei, toi oli tosi omituinen tyyli laittaa lapsi, mutta ihan mitä vain. Tää pitää tasa-arvoa näin, koska tässä on muuta vaihtoehtoista tähän näin. Valtameren lapsi. Ja tähän oli Mermaid, vai muistanko mä väärin? Ihana toi irokeesi. I love it, toi irokeesi, se on cute. Heti kun sä saat, niin säkin saat puhaltaa synttärikynttilät ja ikääntyä. Seuraavana päivänä onkin maanantai. Joo, mä ikäännytän ne. I don't care. Siinä lukee, että ne täyttää tänään, joten heidät ikäännytetään nyt. Noin, lahjoja lähetetään. Lahjoja tulee, lahjoja menee, hovernappi. Noin, tästä tuli. Hupsu. Mikä susta tuli? Utelias. No sä tutkit nytten, harjoitteet näitä. Ei, tässä on 3 potan käytöstä. Nyt sä voit lopettaa tuon. Ja sä voit lopettaa sen pottailun vihdoin ja viimein. Ootko happy? Toivon mukaan oot happy. Suuri päivä koittaa. Tietokoneen ruudun läpi. Oh my my, tää tapahtuu kauheita mun ruudun kanssa. Ruudun liikuttamisen kanssa tapahtuu kauheita asioita tänään ja sieltä tuli paha. Hän on paha lapsi. Noin. Ei, täällä tuli taas koulusta projektia 10. 10. No niin, uutta kakkua kehiin. Mun vampaiani kasvaa isoksi. Isoksi vampaiaksi. Ja täällä sitten, tää ei oikein tasaväkinen tää mun... Ei oikein tasaväkinen siinä määrin, että se on tuittupää ja ökyrikas. Oho. Vai että ökyrikas sinusta tulossa? Bravo! I'm so proud! 10 oppilaani. Mun 2 vampaijaa kehittyi tänään vähän vanhemmiksi. Ja tää on tosi vaikea säätää tämän. Jaha, mua tuli ilkikurinen yhteiskunnan vihollinen. Ja nää susta tuli semmoinen yhteiskunnan roskaläjä. Opetatko sä nainen sen potalle tämän päivän aikana vai mitä tää tapahtuu? Tuleeko se pottaoppi sieltä vai... Sun ei pitänyt puhua sille stupidoo. Sun piti laittaa se potalle. No niin. Ja sitten sä laitat Merin potalle, vaikka ne oppissansi housuunsa, niin aivan sama. Tämä vaikuttaa aivan siltä, että kumpikaan näistä ei ole saamassa hyvää todistusta. Eli toisin sanoen 10 huomenna pahimmillaan. Tai ehkä on saamassa. No niin, tää logiikkataito kasvaa nytten. Mä oon hyvin happy. Mut entä sinä? Videopeto 2, mitä saa... mä astan kirjahyllyn. Okei, mä uhraudun. Noin, siinä teet kirjahylly. Luet. Rakettiinsinööri. Sä et pelaa, vaan sä kehität sun rakettia. No, mitenkä sitten teillä? Sinä haiset kuin hikinen villasukka, joten ota tähteitä ja mene suihkuun.
Ja sitten pidetään sormet ristit seuraavana päivänä, kaikki menee alright. Musta tuntuu siltä, että toi jätkä ei edes opi tosta mitään, se vaan lukee sen kirjan. Se lukee sen, mut sille ei tuu siitä mitään. Okei, no ehkä sä et sitten lue niitä, kun sinä et vain niin kuin kehity siinä tasossa, joten sinä menet pelaamaan palikkapeliä, koska toi kirjan ostaminen tunnin kuluttua. Hip hip hurraa. Hän ei kehittynyt missään tänään. Ja mitenkäs mamman tilanne menee tuossa? Oi, synnytyksessä on kysymys... Hetkonen, mulle... Mä oon taas unohtunut tänne. Siinä määrin, että mä en oo muistanut, että mun pitää hankkia miehiä. No, kyllä mä ehdin niitä miehiä hankkia. Mulla ei oo mikään kiire vielä. Talvijuhla, onks tänään jouluaatto? Eikö tunnu siltä, että nyt ois jouluaatto? Kun kattoo tänne, niin täällä on niinku... Täältä rantapailut ja kaikkialla on kaunista ja ihanaa. Oi, kattokaa, miten ihana alue. Sitten kun ne uudet vauvat, tai kun ne tulee koulusta, jos ne vauvat ei syntyä, niin me mennään tonne. Täällä on tällänenkin. Mitä tossa voi tehdä? Puhalla simpukkaan. Toi on cool. Noniin, tää nainen synnyttää. Mä laitoisin just opettaa potalle. Ei, sinä et mene nyt. Sä menet synnyttämään. Voi räkä, nyt ei tullut kaksosia sen takia, että tänne ei mahdu. Eli kumpi sieltä tulee? Sieltä tuli poika. Okei, eli sukunimi on todella omituinen. Ngata. Ja nimi on sitten Nathan. Nathan Knata. Okei. Rimmaavaa. Sillä kiot. Nyt me pidetään, että omituinen tällainen edestakaisin meneminen. Sitten hyppyytetään ja sitten opeta potalle Meri, joka pitäisi olla varmaan Mersta, joku vastaa, koska hän on poika. No niin, nää tuli koulusta nämä kaikki tyypit. Tiina. Tiina on tehnyt päivän koulutyönsä kahdeksikko. Oi, yksi sai kympin. Jei, kasi. Yksi sai kympin. Jes, onks täällä enää sitä kakkua? Se kakku on... Hän saa leipoa oman kakkunsa. Sun piti kokata. Mikä kestää? Ja sitten sun pitäisi tehdä läksyt. Miksei sulle tuu ikinä läksyä? Mitä? Näille kahdelle tuu läksyä koulusta. Mitä mä voin... Mitä? Onks tää buki? Teikkö sä sen kakun vai ekkö? Nyt sä teet sen kakun ja lopetat tuon turhan pölinän. Miks sä et voi jatkaa sitä? Jatka työskentelyä, hamppari kakku. Duiot! Kutsu naapurit sisään ja sitten piristä päivää. Tuossa on meidän uusi sukki. Mulla on aika kiire saada uusi sukki näin, by the way. Miks toi jätkä itkee? I don't get it. Sitä puhallat kynttilät ja ikäännyt ja häivyt täältä. Se ei ole niin pahaa. Noin, mä flirttailen uudelle miehelle täällä. Ja noin hän sai piirteen mustasukkainen. This not good, yeah. Nyt sä oot sun pitää ottaa kuva, koska sun äidillä on parempaa tekemistä nytten. Ja tämä on oikein tää myrtsimuu. Olet myrtsi, mutta muuta tänään pois, joten I don't care. Olet myrtsi tai et. Noin, siellä on ensi suudelma. Let's try it. Oi, se toimii. Oi, kiitos, game. Game, I'm so happy. Flirttaile ja sitten mä en voi vielä tehdä Noniin, täällä näin, yritä saada vauva. Ledudios. Minä tarvitsen uuden äkkiä, koska täällä on enää 11 päivää, sitten tulee aikuinen ja sitten aika menee kuin siivillä. Mut eikö teille oikeesti tullu Te näitte kaikki, aiemmin luki, että ei ollut läksyä, nyt yhtäkkiä niillä on läksyä, mitä? Tää bukaa ja mua pelottaa, kun se bukaa. Korjaa toi, mut toi pissahätä, kun mä kuuntelen Oi, se oli nopee! Se oli maailman nopee raskaustesti.com. Se oli se pom pom ja nousi saman tien ylös. Ja sitten uusi isukki. Mitäs mieltä? Sulla on vaimo kotona ja susta tulee isä. Heidän ilmeensä on aina noin... Okei, hän on iloinen. Alright, olen iloinen, että olet iloinen. Mene nukkumaan. Mä pysyn äsken miettimään, miksi enää mene kouluun, mutta tänään on jouluaatto, joten näin mene kouluun tänään. Ja toi mies kävelee niin kuin hän olisi maailman valloittanut. Minä omistan tämän maan. Puhalla simpukkaan. Nyt katsotaan, mitä tää tekee, koska mä en jaksa odottaa, kun perhe pääsee tänne. Tule sinä edes tänne. Mitä? Arvosanto on noussut. Nyt. Miten sä... Siis mitä nää on nää... Nää yhtäkkiset kympit, mitä tulee näin randomisti, siis mä en valita. Mä voin muuttaa hänet nyt pois, jei, mä oon näin, kun tää puhaltaa simpukkaan. Ei mitään tapahtuu, sä puhallat siihen simpukkaan, so beautiful, tapahtuuko siitä mitään? Ja sitten puhalla kynttilät sammuksiin, bravo, I'm so proud! Hän sai kympiin tekemällä ei mitään. Ja mikäs, niinpä tietenkin.
Hän on niinku rikollinen, hän on täysin roskakasa. Miksi mun lapseni on roskakasa? No, sinä muutat kuitenkin pois nytten, mun pitää katsoa susta kuvaa. Oh, so happy boy! Hän on so happy! Ja mä en siis mua oikeesti mua mietittää vieläkin, kuka se yksi tyyppi on, joka on se tyyppi, josta mulla ei ole mitään hajua, että kuka hän... Tonttu! Oh no, tossa no ihan sama. Hänellä on tonttu selfie. Ei, joulupukki tuli kylään! Joulupukki tuli kylään, eikö se ole se mun Antti Kallio? Se nimi on Heikki! Tää on aivan joku muu! Oi, flirtaileva esitteleminen. Tää on toinen pukki. Tämä pukki gonna be mun puolisoni. Oikein taas joulupukki. Kauhea. Sun pitääkin sitten kokata saman tien. Koska sun lapsesi sai juuri tason 3 tuossa. No niin, lopeta potalla käyminen. Nyt on suuri päivä. Bravo, my little boy. Se nimi häiritsee, kun mä annoisin vahingossa tytön nimen. Mä en koko ajan sanoa girl. Mut okei. Hänestä tulee nytten hyvin mikä? Lapsinero. Tästä tuli oikein tällainen perfektionisti lapsinero. Eli siinä oli 3. Lisää synttärikynttilät, sun lapsesi ikääntyy taas, tämä on happy päivä. Toi pöntöt haisee ja bravo, mä noin hurrata mun lastani äsken, oh no. Tämä on hetetti, älä nyt potki sun lasta. Kauhea äiti potkii lastansa, oh my. Taiteen ystävä. Ja mä voisin näyttää taas miljoonainen kerran tän sukupuun täältä. Noin, ei täällä näin. Näkyy näin paljon lapsia, niinku siinä ei ole paljon lapsia. Ai, Natalialla oli tänään synttärit, mä unohdin jo, mä voin ikäännyttää hänet. Oi ei, näettekö miten söpön näköinen ilkimys? Kattokaa mikä ihana pörröpää, I love him. So cute, toi hiukset on ihana, mä olisin mennä möyhimään niitä hiuksia, liian söpö. No niin, ne tulee koulusta. Nyt ne tulee koulusta. Okei, mä odotan heitä koulusta. Oi, sieltä tuli kymppi, sieltä tuli, no niin, kympit. Kympit tuli. Oi, kattokaa ton luurankopukua, I love it, toi koko haalari. Bravo! Ja sitten tänne näin me saadaan päättää täältä tällainen kiva, jaha. Hänestä tuli vampaaja rakastaja ja hänestä tuli Nero. Oi, ihanat kissankorvat, I love it. Milloin kun kampaus tällä kertaa tulee? Hyvää. Sai kaikki ekalla ja noin. Kampaus pysyy vissiin samana. Oi, kuntoilu. Ja sitten... Hilpeä. Ei. Hänestä tuli aivan eri ihminen. So beautiful. Alright, mä ymmärrän sua. Mut joo. Tää jaksoi tällainen. Muistakaa painaa Matti, muistakaa painaa tilossa plaa, klikata niin merkkiin, sieltä löytyy 1700 plus pelivideota. Ja tältä erää se olisi moikka! Se nimi on, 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 se nimi on.